Tervetuloa Filminurkan haastatteluun, Pirkka-Pekka Petelius. Kiitoksia. Näemme juuri äsken tämmöinen kasipalloelokuvan, joka oli aika rankka kuvaus, ja esitit siinä poliisin roolia. Kerrotko hieman tästä roolistasi tässä elokuvassa? Ja samalla, että miten päädyit tähän, miten sinut valittiin tähän rooliin? No soittamalla mulle, että haluatko tällaisen roolin. Mä vähän sivuan tuossa tätä asiaa, että mua huvittaa se, että mä itse ihmettelen, miksi mä saan tällaisia rooleja. Että nyt mä saan tällaisen, niin kuin tähän on myös psykoanalyytikko koulutukseltaan, joka on sitten poliisin palveluksessa. Ja mä olen ollut myöskin Taru Mäkelän elokuvassa poliisina, tässä August Fools, joka ei ole vielä tullut, hyvin pieni rooli. Ja sitten mä olin tuossa Härmä-elokuvassa, mä olin notaari roolissa, että musta on näköjään tulossa tämmönen myöhempien aikojen Eino Kaipainen, mikä mä jo onkin, että koskaan aika saada semmoinen vittumaisen ihmisen rooli. Mä saan tämmöisiä vähän hyviksiä, niin kuin sanotaan, tämmöisiä pelastajan rooleja. Olen siitä otettu tietysti, että jos se vaan tangeeraa yhtään niin kuin siihen, miten ihmiset mut näkee, niin mikä sen onnellisempaa on. Aivan, niin sinut on tietysti totuttu näistä huumoriohjelmista, mutta olen tietysti seurannut uraasi niin kuin moni muukin suomalainen, niin nyt on tullut tämmöisiä vakavampaa ja tämmöisiä niin kuin hieman toisenlaisia, niin onko sinulla omaa mieltymistä, jos haluaisit ihan vapaat kädet, niin millaista näyttelijän työtä haluaisit tehdä? Toi on jännä, että toi koomisuuden leima kulkee edelleenkin ja siitä on kymmeniä vuosia, kun olen niitä tehnyt. Ja kuitenkin tässä välissä on tehty kaikennäköistä muuta, myöskin tätä niin sanottua vakavaa. Mutta sehän ei ole vastapaino sille, se on elämän, niin kuin se on vaan ne, että tulokulmia elämään. Kyllä se vakavuus on kaikilla olemassa ne samat puolet. Mutta semmoinen, mikä nyt paitsi, että kun ikää tulee, niin tämmöisen pitemmän roolin tekeminen kameralla ja elokuvaan on aivan ihanaa. Mä olen unohtanut jo, miten ihana ammatti on näyttelijän ammatti. Nuorempana, tässä on pari tulokulmaa siihen, mikä tekee sen niin ihanaksi, on ensinnäkin se, että kun ikää tulee, niin totuudet lakkaa olemasta, niin elämä lakkaa olemasta niin mustavalkoista, ja se saa heti sävyjä. Se jos on herkkä elämässään, niin kuin toivottavasti näyttelijä ja minäkin siinä ohessa on, niin se tekeminen saa sävyjä. Sinne tulee niin kuin sellaisia mielenkiintoisia niin kuin ulottuvia, että se ei ole vaan laukkaamista repliikistä toiseen. No siellä on röyhkeyttä ja aikaa antaa tunteen tulla ja olla ja mennä. Plus, että ei ole niin kiinni itsessään, kun nuorempana näyttelijänä ajattelee, että nyt mä en saa tehdä virhettä. Se on suorittamista. Nyt sillä ei ole enää mitään väliä. Nyt keskitytään vaan siihen henkilöön. Se on aivan ihanaa, kun on varaa niin kuin olla se henkilö. Toinen puoli, mikä mahdollistaa sen, että sitä varaa on olla, on se tekninen muutos, mitä on tapahtunut. Että nuorempana myöskin sitä painetta lisäsi, ei ainoastaan epävarmuus henkilökohtaisesti, vaan se, että filmimateriaali oli kallista ja elokuvan tekeminen ihan tekniseltä taholtaan oli kalliimpaa ja hankalampaa, eli tuli paineita. Varsinkin jos sanotaan, että nyt meillä on sun lähikuva tämän pitkän päivän päätteeksi, meillä on materiaalia tämän ja tämän verran enää, meillä ei ole montaa otosta varaa, nyt on sun vuoro. Niin eihän se voi olla vaikuttamatta siihen, millaisella otteella. Jos lähdet tekemään sitä välttääksesi virheitä, niin se ei ole kyllä enää nautinnollista. Ja se ryökälle tuppaa olemaan niin, että näyttelijä, jos ei nauti tekemisestä, niin se näkyy siinä lopputuloksessa. Eli tämmöisiä ihania muutoksia on tapahtunut tässä niin kuin vuosien varrella, mikä tekee tämän näyttelemisen niin aivan ihanaksi etuoikeutetuksi ammatiksi. Aivan, ja aikaisemmissa haastatteluissa ollaan käyty kysymys läpi siitä, minkälainen ilmapiiri on ollut kuvauspaikalla, minkälaista oli työskennellä Akun kanssa ja millaisen otteen hän piti tässä porukassa. Voitko sanoa rehellisesti? Ehdottomasti voin sanoa. Mä olen itse ollut tunkemassa Akun elokuviin vuosien mittaan. Me ollaan tunnettu Akun kanssa. Me ollaan tehty mainoskampanjoita yhdessä ja sieltä on jäänyt jo yli kymmeniä vuosia sitten. Niin, ja sieltä on jäänyt jo se Akun tapa tehdä. Että semmoinen kannustava, ihana ilmapiiri. Että Akun on aina tapana sanoa otosten jälkeen, vaikka se olisi minkälaiset. Hyvä, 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 oikein hyvä.
kokeillaan vielä sellaista, että tehdään niin kuin versioita. Ja mä tykkään sellaisesta tavasta, että ei sanota, että poikki seis, ei noin. Koska sit alkaa jo niin kuin etukäteen jo karsia ja ruotia sitä. Ja mä olen sen ampulla itselleenkin sanonut tämän, että siksi se on aivan ihanaa tehdä semmoisen silloin, se sopii mulle. Aikaisempien pyyntöjä on tullut, kun on pyytänyt kahteen leffaan, mutta aikataulut ei ole käynyt yksin, mutta nyt se löytyy se mahdollisuus. Aivan. Ja jos vielä viimeinen kysymys tästä elokuvasta, niin mikä oli haastavin kohtaus näytellä? Mulle ei tule niin kuin itselle mieleen mitään erityistä haastavinta kohtausta, ellei mä saa puolta päivää aikaa miettiä sitä, mutta kyllä mun mielestä haastavin oli tähän henkilöön lähestyminen. Vaikka tässä on tässä Elias Kasken roolissa on hyvin paljon yhtymäkohtia mun elämään ja siihen on niin kuin helppo samaistua, että mä haluan tuon äijän niin kuin nahkoihin mennä. Se on niin kuin mulle tehty rooli. Niin silti aina sen ison salaisuuden, mikä hänellä on, ja ne valinnat, esimerkiksi se valinta, miten hän on päätynyt siihen, että hän sanoo, että on valinta, että mä oon yksin. Kun Olli kysyi, se ei ole elokuvassa mukana, meillä oli tämmöisiä kohtauksia. Tehtiin paljon kohtauksia, joita ei tässä elokuvassa ole mukana, mikä on tietysti ihan hyvä asia, koska siellä on valinnanvaraa. No niin kysyi, että miten sä kestät tuon, minkä yksinäisyyden. Elias sanoo, että tämä on valinta. Mutta tietää, puhuuko hän totta vai kätkeekö hän jotain. Sen etsiminen sieltä, niin kuin tämmöisten perustavaa laatua olevien asioiden etsiminen siitä henkilöstä, ne oli ne, mitkä oli niin kuin niitä. Ei sitten kohtausten tekeminen enää, kun ne valinnat oli tehty, niin ei ole enää sitten niin kuin niin. Mä en muista mitään sellaista niin kuin erityistä kohtausta, jossa olisi ollut jotain tökkimistä tai vaikeaa. Ensimmäisenä, mikä tulee mieleen, paras näkemäsi elokuva? Mä käyn ihan mielettömän paljon katsomassa. No jos sanotaan, että pyrin käymään siis kerran kaksi kertaa viikossa jopa katsomassa vanhoista, mikä muun on tehnyt jo lapsena tai nuorempana vaikutuksena. On esimerkiksi vanha kunnon länkkäri Rio Bravo, jossa on kaikki elementit sen aikaisella ja edelleenkin se kantaa. Nyt mä kävin katsomassa Tarantinon tämän Django Unchained. Mikä oli aivan omassa. Kaikki elokuvat on erilaisia. Se teki vaikutus. Se oli tiivis ja vahva. Ja niin kuin sekä ironinen, että hauska, että koskettava, että oikeasti yhteiskunnallinen ja ajankohtainen. Ja tällä tavalla. Mutta sitten on paljon myöskin. Meillä tehdään Suomessa hirveästi hyviä elokuvia nykyään. Juuri myöskin tämmöisistä teknisistä syistä tulee tämä, että materiaali on varaa tehdä. Mitä enemmän tehdään, sen enemmän opitaan tekemään. Tulee semmoinen oppimisen, ei suorittamisen kulttuuri. Se on vähän niin kuin arkipäivää. Ja sieltä vaan oppii sitä käsinäppäryyttä. Mutta toi on ihana kysymys. Paljon voisi luetella hyviä elokuvia, mutta kyllä parhaan. Jos mä antaisin viikon aikaa miettiä parasta, niin sit mä voisin antaa vastauksen. Nyt mä en sitä pysty sanoa. Joku varmaan, missä mä oon ollut mukana. Niin aivan. Siksi esitin kysymykseen, koska itse en osaa sanoa. On nähnyt niin paljon, että koska se on elokuvataide ja taide on aina omanlaatuista. Ja on vähän epäreilu vertailla keskenään, varsinkaan pitkässä historian ajan saatossa. Että tämmöisiä vuosittaisia parhaita elokuvia voidaan valita, koska se vertautuma liittyy aina siihen aikaan, että sitä voidaan peilata siihen aikaan, vaikka ne elokuvat kertoisi historiasta, mutta se liittyy siihen aikaan. Se on vähän epäreilu sille, mutta hyvä, että tehdään paljon elokuvia, koska niiden katsominen on siinä oikeaa elämää. Ja tekeminen varsinkin. Semmoinen tilanne, että mä Akulle sanoin, että voi hitsi, että tiedätkö, sä oot avannut mulla semmoisen niin kuin näkemyksen tähän näytyyn. Mä en ymmärrä näyttelemisestä enää yhtään mitään. Mä en osaa tätä. Aku rupesi nauramaan. Niin tulee vaan tämmönen, että musta on aivan ihanaa semmoinen asia ikääntymisen ja elämän kokemusten karttuessa semmoinen, että löytää itsessä semmoisia ennakkoluuloja ja lukkoja, joita saa auki. Ja jotka vaan aukeaa ja ne on kauhean vapauttavia. Miksi mä olen turhaan niin kuin pelännyt tai suhtautunut johonkin asiaan ennakkoluuloisesti. Semmoisin, että hei, mä olin väärässä. Tää menee sittenkin näin. Tai tuo ihminen olikin. Mä olen ollut väärässä. Toinen on helkkari kiva tai jotain.
tai sitten mä olin väärässä, että toihan onkin ihan täys reikä toi ihminen. Mut niin kun löytää semmosia itsestä. Helppo on löytää muualta aina vikoja tai virheitä, tai oivallusten tekeminen, vaikka ne olisi kuinka pieniä, jos niitä tulee päivittäin tai viikoittain. Ne on ihania hetkiä. Silloin elämä on elämisen arvosta. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.